No niin, ja me odotamme myös Teppo PVT, ja tänään me kuvataan taas, kun Teppo boostataan CSGOssa. Tää on tässä kyllä muuten hieno sarja, Teppo on boostin CSGO. Sehän on saakeli hieno sarja tulossa. Mä oon sortilla. Sortilla tulee yksi gei. Joo, häkkeri ampuu mua päähän. Paljon mä siin tein? Mä tiedän yhtään. Mulla on muuten voisena kuin nolla. Eiku ei oo. Dildo arvaa no, mitä miksi me... Oi vittu se ei ampu mut siitä! Vittu kun en taas yhtään kattonut tonnekaan päin. Ne on jotku B-lläkin. Kaks on midis. On niinku toisella runilla jo abi. Kaks on midis. Oota pahoksesta. Vielä yks on missä midis. Midissä on gei ilman karvoja. No just. Midissä on gei ilman karvoja. Midissä on... Voidettiinko me tää? Joo. Kuka tappui ne kaikki? Vaihtelet. Hei muuten tän jälkeen mä saatan sotaan rankapin. Meikälä lolla tappee kaks kuolemaa. Kenellä? Mulla. Sä saatkin nyt Janis P. Mun pitää ekon. Ammu päähän. Sehän nyt mun pitää tryhardaa. Ei vittu, mikä toi häkkeri on? Mun aivot ei oikeesti tänään toimisi yhtään. Onko kyllä ikinä ollut häkseikoneella? CSGO:hun. Kuinka? Et sä kyssy. Sulta. Ha? Nyt onks sulla ikinä ollut häksä CSGO:hun? Ai mulla? Niin. Ei. Hyvä. Nyt sun on mitä tää yks tekee? Pyöri ympyrää. Mitä se niinku tekee? Odot nyt konsoleja plus. Mä en sanokaan missä se on, missä ne on. No, yksi oli aina siellä longin doorella. Käytä aikaa, älä prutski, missä pommi on. Jollakin selässä. Okei, jossakin vaiheessa. Miks niin on mun ei yritä. Se äsken juoksi joku, katso sitä ovista. Mä huomasin, mistä? Midi. Oh. Ai sulla koi silver raive. Ei kaat. Se ei vaan haakko. Mä en tiiä, vos. Ei kun mä yritän. Ai yritäpä. Sitä tiiä, jos olis niin mukki tuuri, että saa äsken. Kato tunneli. Mä veikkaan, että se on. Ei ollu. Ei ku ihan se. Vittu mä oon kahtunut tuota yhtä siitä tunnelissa. Sen ping on niinku tonni. Kenen? Tän sinisen. Ihme ku se pyörii. Helsinkiä tuon pontti. Pingi on tuhat. Ei, Ebin juttu. Pottikin on pareempi kikata. Ei vitus kikata. Ja hieno mies. Halu tek ysin. Niin ja. Ikkas vittu ja mä. Voisi aika itseasiassa kuule pelaamaan. Eka ala alhaalla etsillä. Hyvä Teppo. Pommi on tunnelissa. Pommi on tunnelissa. Miksi sä boostaat Teppoa? Midis on yksi. Ai vittu, ne oikeellakin oli yksi gei. Siellä on kaksi siellä just. Yleensä 360.
Tai midistä. Paras poke ikinä oikeesti. CTS. Mistä kuuluu tuo? CTS. Ampli gombli gombli gimli gombli gombli gimblom. Lombli gimli gombli gomblam blinka plonki plink. Haluuko joku aaka? Mä. Mä saan ampua täällä toisin kuin sinä. Mä MG2 on aika asut täällä pöytäkoneella, niin ei ladon seinääkään. Tulee aika nähty smoke he. Ei tänne niinku murkaa. Meillä tällä tunneleissa ei ollut kukaan, paitsi mä ajattelin, että onko salapimessä. Ai vittu, siis se yhdellä autosnaipperi. Sortilla tulee autosnipu. Joo, se on sinä auton takaa. Report, Alex. Häkkäri! Se on autosnipu, et sillä. Herra jeesus. Mitä tää muuten nyt tän ninjat? Mikä gate on? Peiskä mulle pää. Tää peiskä meistä. Et sillä. Turpa kiinni, mä en kuule mitään. Miks? Mä pitää olla kiinni. No kaikki tuolla midissä tuolla kämppimässä läpi. Pingi oli 500. Pingi oli miljoonissa. Olisiko tuonne myös lennätys? Teppo, onko skämmätty moro? Vittu, mulla on YouTubessa video, jossa sanotaan morasta, mistä se on tullut. Mä sanon vaan läppäällä. Kyllä nyt sen tiesin. Vittu saatana peppu pano vittuun. Meinasin ekana sanon läpälä et vittu jep. Mut sit mä luulin et vittu en minä tiedä vittu. Ois voinu sanoa jep. Okay. Mun aivot ei sit toimi tänään täältä. Mä en hyväksy pyyntöä Steamissa. Teppo hyväksy mun pyyntöä Steamissa. Se kustaa tää peli etsillä. Ei kun mä voitan tää ihan. Jos mä alkaisin nyt osua haulikolla naamaa. Tu saatana perkele, lähti kun direkti. Mä vähän dessuna, niin mä vähän pelkkiä näitä kakkaan. Tu takaa tulee mulkku. No niin, vittu tiedäkin joku gei tuli se eteen. Jebander, tuliks se sieltä äsken ylös? Tulin. Vittu, eiks nähnyt, sun takaa tulee mulkku? En nä. Tu saat sokee. Tää tuli sortilta varmaan heti perään. Mitä? Tääkin on sukko. Makaa niinku viimeistä päivää. No, sulla on pingi yli 500. Niin onkin. Minun liimaa. Liimaa.
Hyvä ite mutsiska. Se pohjelma. Liima, niin me saadaan potti. Potti on parempi. Ei oo. Miten se pommi otettiin? Jaa. Ja Bander, jos on yölläkäs pingin, niin se olisi parempi pelä kuin se. Joo, varmaan. Se on MG-peleissä vittu 26 tappoa. Joo. Ei mä sulle voi mitään, jos on vähän läpi. Tulee jotain kameleita, jotka juoksee. Hieno. Mä en oikein kuulu mitään näitä footsteppeja, koska se oli aika täydellinen. Ei vittu! Keskus silmälä. Jos toi ois mennyt, niin se ois ollut. Mä olisin naarin, jos ois mennyt vittu. Perkele, nyt muuten lähti heduja. Perkele. No niin, nyt lähti. Nyt sit lähti kuule päähän pahmuu siihen hevosella. Jotkut se on hyvä pelaa mun läppärillä 10 kertaa paremmin kuin pöytäkoneella. Varmaan joku siitä, että tässä on näin saatana iso tää vitu näyttö. Tuo on jaaveepe. Voi jumalauta! Miten vitus on nää saatana kämppi, joka on vitun paskassa, vitun jonne luolassa, vittu. Sitten ne saatana hyökkää vittu VH päällä, vittu lussiin perseen reikään. Vittu nää on homoja, vittu saatana tappaa itsensä perkeleen. Kuule vaan. Puhutinko? Alkaa mulle toinen. Mä olen kuullut Dragen samalla kuin Gatorade. Mä en osaa pelata GMiä vastaan. Alkaa mulle toinen. Etkö osaa, Teppo? En, mä osaan vaan pelaa MGtä vastaan, mut sit mä en osaa pelaa GMiä. No niin, toinen. Selppo. Mikäs rankki sä oot? Vittu, mä oisin vetänyt jo no aikoi sitten matalaksi. Vaajella vai? Niin. Okei. Se on ollut Supreme. Mä tippuin Supremesta. Sehän on niin, että tapetaan leiri. Tuu leiri! Leiri vetää päähän itseään kohta nakeille. Teppo. Mitä? Teppo, kun mä laitoin sulle viesti, niin hyväksyt toi Tepon Jonnelo-video. Mä oon mulla annin se koneella idiootti. Mä sanon sen kyllä äsken. Tuo vihollinen käveli mun päällä. Raiskasi saatan. Ei ihan vaan raskaa. Ommi täällä. Oi vitsi. Oho. Sulle pysy siin pidossa. Sulle pysy siin pidossa housut kai siellä. Kuka mulle sanoi toi, että mitä sä ammut hölmöä? Sortilla. Mulla on ihan 10 vielä pikkupujalla. Niinkö se ette? Joo. Mitä se siinä käy? Saatana. Tänään iskäsi ja raiskaa jonkun pikkusisko. Joo, mitä vittua? Et sillä. Tuo oli aika hyvin. Mä vaan vittu spämmi jotain Venäjää tänne. Kuulostaa siltä. Et jonkun iskä raiskaa pikkusisko. Se on mun isoveli. Poikella. Eikö oikeesti nähnyt tota? Okei. Okay. Eikö sä nähnyt tota, kun se hyppäsi? Mä näin sen, mä tein sen, miksi se ei. Ei oo rahaa ostaa, mitä vittu ollaan me ollaan terroristeja. Ne on vittu puolet paremmat kuin se. Teppo, voi ostaa sulle, jos sä haluat. Pitää voittaa. Osta. Ei pitää hiljaa. Mä vielä ei sen. Kun norjalainen kurva hina yksinä, saatana. Kattokaa, meikä niinku yhtään kärme, 24 tappaa. No kato, mitä mä en sit yhtään ei. Vittu, vittu boostattu, yksi tappo ja 9 kuolemaa. Ai onks sulla? Oikee. Mulla yksi tappo ja 9 kuolemaa. Etsillä pää! Ne polee meidän lujaa. Ei, ei kato, nyt mulla on AK ja mä saan flashbanginkin etsillä. Jonne, kattokaa, mulla on 2 tappoa. Teppo, puhutaan mun shortille. Munkki. Mä oon Munkki. Mä puhutaan teet kaikki lopuolella. Puhutko nää päivät? Ei ku Jebolous. Mikä Jebu?
Hikoileeko sun kassi? Tepon boosteri. Joo, Jevo boosteri, mikä tippuu on? Mulla on 4 komppivoittoputki. Niin, mitä? Hikoileeko sun kassit? Joo. Sä katsoit niitä jalkoja. Se on nipoloit sun nännit. Haluan pustan ton Silverin puolelle. Se on kuule Tepon ammatti. Mikä ne kaikki on tullut? Ai ihanaa siellä. Mulla on 6 HP ja 3 tappua. Mä sääsit yhden tapon häkeillä. Oh. Roskaa. En oo varmaan koko 21 ainakin. Joo. On ihan. Vittu paskoiks se justiin mun lattialle? Kuka? Vittu mitä vittua? Mä sun isäpsis sulla. Kuka? Mitä vitsiä? Paskaa perseessä. Iso. Kuka tää Leevi on? Meillä on havi. Noni. Tää joku ihan joku joku. Ei vaan sinne sortille kurkkaa sinne lonnin ja sää saa sen. Eva. Häkkeri. Etsillä. Pysyt ne maskuissa. No voi jumala. Mitä onhan se ihan paskus? Toi on pistä tänne huoneeseen 2 kiloa jotakin kuin miinan aikaisesti. Ilman nussia vai? Hei, mä saan autosnaipperin. Mä sain autosnaipperin häkeillä. Hei, toi yksi pasko laatikko. Sininen. Kuka? Vittu, lähdun sisään. Pasko tuu isoveli laatikko. Nimenomaan heittää se ulos mun huoneesta ja sillä roikku paskaukin perseestä. Paskoks sun idiootti, sun isoveli laatikkoo? Mä olen tarvikurttia. Katso vaan, tää on ruskimappi, saadaan selvästi. Ja sä oot ruski. Ruskiprotski. Mm. Vittu silleen ees housuttaa tässä jalassa. Oho! Naippaan tää yhden. Pommi on midissä. Ei huomaa mitään. Et sillä. Teppo vilata moira. Älä nää. Tästä dessu vielä. Mitä on tutti? Rimsu. Kuulin korkissa justi karhu olla. Vedä päähän. Et silleen viis. Et saatu, mitä vittu saa? Vaan muisen boksin läpi! Kuka se ampuu? Tässä on Zeus ja nyt lähti. Mä oon 9. Kuusi elun. Toi on ne vaan, mä oon 9. Teppo. Siis käytätkö sä Teppoa sun aseena? Joo. Mitä vittu? Siis pidätkö sä Teppoa niinku silleen, että Teppoa kädessä niinku silleen niinku... Ja silleen niinku avas. Pommi on sit sortilla idiootta. Mahka haulikolla. Teppo on haulikolla. Eikö Teppo? Tiiditi. Oho. Voi vittu mikä häkkyr, vittu noin paskat refleksit. Katsotaan. Tulee
Inferno paska toi oikeesti on. Voi saatana. Teppo aika hyvä pyssy. Tällä on vitu hyvä aimi. Teppohan on avi. Teppohan on avi. Teppohan on avikka. Hyvä. Niin, onko se persereikä se tähtäin? Joo. Joo. Kiitos isä. Mitä vittu sä luulit? Onko se ihan Daldo? Onko se Etsilä levitys hevosseksi pippeli tuossuanaali yhdistelmä hevosseksi? Onko tää Onni HD? Ole juustolaksi. Muista mä Onni HD, se oli vitu jättäviä. Pellaanko sen nää CS? Pellaasko se joskus CS? Daldo Dudo. Kyllä, että se silloin pelas. Oho, teku tulee P90. Kaks Langdorella. Toisella on negevistä. Vitu no, sä et tuu. Mä raiskaan sen. Saa tota pommia saa. Noni, et silleks. Saatana yli. Ai sä oot siinä kulmassa, okei. Hyvä Teppo. No. Nais. 3K Etsillä. Ei vika on siellä tunneleissa, Teppo. Ei vitus oo. Missä vika gei on? Tunneleissa. Jossa B:llä. Missä pommi on? Ei näin osu näihin oikeesti. Ei oikeesti osu. Se on hirveen luvi, meikä saa sen 90. Toi Leevi vetää niinku 5 panosta hukkia silleen pum. Se ampuu niinku milli hukkia silleen. No niin, se oli 4K. Niin, mä sanoin, että mä tein sen 9K. Ai kenellä on kiinni? Ei saanu niin tappiin mä. Leevi, mä osaan. Leevi, tropikko on negevi. Mä muistan viime lappissa, kun sä vedit negeville ihan vittuna sana tappoja. Joo, niin negevi nopeutta. Nopeesti. Osta jo. Mikä hidossa toi osta? No. Kiitos. Kestää luna varmaan. Oh, siitä meni full smokeesti. En ees oo. Mistä ne ryssii? Muski, Pio, Divino. Tää on midis. Antakaa mulle taas seis. Mulla on kato 9 tappoa ja 11 kuolemaa ja 3 assistia ja 21 pistettä. Kato, mulla on yksi MVP-pistekin häkeillä. 35 tappoa, 3 assistia ja 8 kuolemaa. Ei oo booteria. Joku sanoi, että pistä boottia netille. Mä sanoin, että ei oo booteria. Jotenkin mennään. Ja Jonnet oikeesti luulee, että mulla on vieläkin booteri, kun mä aina uhkaan, että mä bootin kaikki. Ja sit mulla ei oikeesti ollut pittu vuoteen booteria. Niin mä en tiedä, mä vaihan mun nimen. Se on niin kiva, kun aina uhkailla niitä, ja sitten menee ihan paskat housuun. Omot. Mä käyn suihkussa, mä tuun kohta. Mene. Midissä kaks. Come on. Mene on longille. Mihin Jonnet meni? Vittu mikä häkkeri. Mä knaippaan tähän. Mitä? Se näki mut! Mitä häkkiä? Mulla on kato 10 tappoa jo häkeillä. Oho. Teppo laulaa. Kato, mulla on näin hieno ahku. Nyt ei kukkaan rupia laulamaan. Sen näkö jälkeen vielä toiseen. Mennä. Nostetaan kuin Evanderin rankin GN1. Nostat. Mikä sun koppivuottoputki on ollut?
Teppo, yksi on tunnelissa. Mä en oikein muista. Mä jään niinku tappaa omia nyt. Kaks pelloa. Oho. Kerro mulle, miksi vitussa B-site on aina tyhjä? Miinus 60 siellä CT:ssä. Sä nyt vaan vittu käveli tänne sanan sisälle. Oho, Tepolla on morja enemmänkin. Olisiko vielä toi karambi Doppler tähän päälle, niin sit olisi aika hyvä setti. Ois. Tepolla on morja enemmänkin. Mennään longilta. Varo häkkereitä. Siis se paljastit meidät idiootta. Ei pysytä. Mulla on peen. Täällä on ketään. Ei ole pakakoon, ei ole ketään. Kaikki on peen. Ei osu. Finis. On knaippaa jonkun. Häistä dillo. Melkein osu. Ootteks sä skypeissä? Ei olla missä. Pongi. Vittu mikä aimi. Mennäks jossain vai sinne 2v2? No ei, kun pelataan nyt pomppia. Ai vittu, mä kuolen. Aja. Se kuoli siihen. Kuoliks säkin? Joo, mä yritin knifeista. Kato, mä en kuollu häkeillä. No nyt mä otan autos näyttäin. Teppo, anna ku mulla näkee. Mä otan ikään... Tää kun nyt autosniperi. Jepander saa aika hyvää pelaamaan. Mikä nyt oikeesti on? Mä se osuu muuhun, mulla on 34 HP. Laitan pommia. Hitsi, se ei menny sinne. Missä ne on? Shortti. Ei sillä ole ketään ole. Se on mitä, että mä lovitan ne enää kaikkia sitten. Tää on hakkeli, ei meikä pitää lopika seuksella. Vaikka näillä pitää kätellä. No niin, nyt Teppo hyväksy mun skypepöintä tuolta. Ei se osaa. Hyväksy, yläpäs Levi HD. Toinen kyllä on laittanut mulle. Niin hyväksyin. Meillä on paljon mulla tappoja. Me soitetaan tulle Teppo. Miksi? Ei tullu enempää. Vielä yks tulee. Teppo on puhelu. Ei se nyt tullu. Jaa. Nyt tuntuu kohtuullinen kuin joku game idistä. Mä arvasin, että kohta tulee joku G-ryy siinä midistä. Ammuisin vasta päähän. Kiitos. Sori. Kiitti. Ja onks se aina pitää sanoa, hei olla hyvä. Ai vittu, mut ammuttiin. Meikä joku hakee mun autosniperi. Mulla on 40 pistettä jo ja 15 tappoa ja 13 kuolemaa. Etsillä. Kato nyt mulla ei kato enemmän kuin 5 fragia. Miks sä... Joo, se oli aika täydellinen. Mulla ei kato nyt enemmän kuin 5 fragia. Pitää käydä sieltä kolosta. Oho. Oi, se häkkää. Sininen. Edossu. Älkää haastako, sillä on mun autosniperi.
Älä haasta sille omaa opistoon. Käytä aikaa. Mä otan siihen 41. Älä... Meno. Ei, en sano mitään. Mitä Naattia sai tälle? Puoli. Impa tehny yhtä. Onks toi kitti? Se oli kato kittiä. Mut se... Hyvä kato, ne ei saanut meidän autosnaipperia. Enää yksi kone. Sinne meni. Tähän tulee vielä mun vika eisti vähän. Ei varmaan. Ei. Ei. Tulee kuule Tepon autosnaipperi eisti. Vaikka tapetaan tuon boosteria. Ei tapeta. Se saada eisti. Mun pitää saada nyt muutama tappo, että mun rankki on se MG. Mulla on nyt 4 voittoputki on häkeillä. Sama täällä. Oho, etsillä. Smokeista vaan vedä. Lompilla on pari lovia. Joo, jälkähän tappamassa tuo lompilla. Missä se on siellä? Lompilla. Hävyä ne knaippilla. Oi vitsi, se näki. Voi voi. Voi voi, sinne sinisen boksin vasemmalla puolella. Mikä sinisen boksin? Hyvä sitä, meppä sinne sisälle. Niin. Ei sille. Eissi, antakaa mulle Eissi. Mutta sä oot häkkäämään. Ei vittu, kun homo killstealas, mä bootin sen. Vitu getotsy. Noni, anna Tepolle vikata. Se nousee joskus. Pitäis nyt nousta nälkistä siellä ehkä. Aa, sulla on 15 tappaa, kyllä sä vaikka varmasti nousit. Ja 40 pistettä. Kuule, Tepolla skinejä riittää, mutta taitoa ei. Kato, ei siis. Ei noussu, voi hankkeen. Tää muka väittää, että mun rankki ei vittu vieläkään noussu. No ei mullakaan noussu vielä. Vittu 5 komppivoittoputki, joo. Ei mullakaan. Tää video sit tässä, jos olisi ensi videon pärin, morjus moi.